Tänään meillä on poliittinen pläjäys luvassa. Tänään julkistetaan, kuka kansanedustaja liittyy Liike Nytin eduskuntaryhmään. Kuulemme hänen mietteitään, miksi hän on lähtenyt Liike Nyttiin. Liike Nyt haluaa muuttaa päätöksentekoa, muistakaa kaikki siellä, jotka olette kuuntelemassa tätä. Me halutaan muuttaa niin, että te kaikki pääsette mukaan osallistumaan päätöksentekoa. Se ei vaan ole teille se kerran neljässä vuodessa äänestää kansanedustajaa, vaan te voitte olla joka päivä ja koko vaalikauden aikana mukana päättämässä niistä asioista, joissa Suomessa päätetään. Liittykää liikennyt.fi-sivuille ja ole mukana päättämässä. Kohta nähdään, miten meidän lehdistötilaisuus menee. On nyt vähän yli 70-80 ehdokasta ja totta kai pitää muistaa se, että kaikkien pitää kerätä ne 100 nimeä. Kun mä oon jutellut näiden meidän ehdokkaiden kanssa, niin se nimenkeräys sujunut aika hyvin. Mä en usko, että siitä tulee isommin ongelmia. Yksittäisille kansalaisille tarjotaan mahdollisuus äänestää vaaleissa 4 vuoden välein ja sen jälkeen sitten vaan katsoa, mitä siellä tapahtuu, niin Liike antaa mahdollisuuden vaikuttaa myös vaalien väleissä. Julkaisin 21.4. Facebook-päivityksen, jonka aloitin näin. Kansanedustaja Harkimo erosi kokoomuksesta ja lähti mukaan uuteen liikkeeseen, joka pyrkii uudistamaan vaikuttamisen tapoja. Todellinen valtahan on aika harvojen käsissä, se on puolueen johdoissa, se on erilaisissa taustaryhmissä, mutta liikkeessä asiaa lähestytään toisin. Sote-uudistus, joka koostuu kokoomuksen himoitsemasta valinnanvapaudesta ja keskustan vaalimasta maakuntiin perustuvasta hallintomallista. Ja ensin perussuomalaiset ja sitten siniset ovat osaltaan kannatelleet tämän suunnitelman pystyssä pysymistä. Ihanaa, kun sä oot mukana. Tosi kiva olla mukana. Mä olen ollut nyt eduskunnassa pian 2 kautta. Edellisellä kaudella toimin ulkoasianvaliokunnan jäsenenä ja valtiovarainvaliokunnan jäsenenä. Semmoista tosi isoja asioiden kanssa oli silloin tekemisissä. Ja nyt tällä eduskuntakaudella niin suurimman osa ajasta siinä mä oon toiminut eduskunnan puhemiehenä johtamassa siellä puhetta ja tekemässä paljon muita asioita, jotka ei sitten julkisuuden millään tavalla näy. Miksi sä halusit tulla mukaan Liike Nyttiin? Silloin kun toi edustaja Harkimo huhtikuussa tästä asiasta kertoi, ja mä itse asiassa kuuntelin, seurasin niitä tilanteita ja kattelin kotona ja kattelin joita hänen videoita. Ja mä ajattelin siinä, että heti heräsi niinku semmoinen mielenkiinto, että tuossa on nyt jotakin uutta, jolle on tarvetta, jolle on tilaus, jolle on paikkansa suomalaisessa päätöksentekojärjestelmässä. Ja mä ajattelin, että tuossa voisi olla tosi kiva olla mukana. No mitä sä oot tehdä seuraavassa Liike Nytissä? Mikä on sun se suuri juttu, mitä tuut toteuttamaan Liike Nytin kautta? Mä toivon, että mä voin Liike Nytissä nyt, kun kevään vaaleja kohti ollaan menossa, niin kertoa ihmisille siitä, minkälaista eduskuntatyö, mitä siellä tehdään, ja jakaa ihan sitä faktaa. Totta kai me kaikki voidaan lukea netistä ja opiskella sitä, että miten eduskunta toimii, miten asiat käsittelyssä etenee. Mutta kyllä se on paljon mukavampaa kuulla sitä joltain sellaiselta, joka on siinä sitä työtä ollut niin kuin läheltä seuraamassa. Ja mä toivon, että mä voin semmoisen inhimillisen näkökulman ja avoimesti kertoa teille siitä. Tervetuloa Liike Nyttiin mukaan. Kiitos paljon. Tällainen tämä meidän tiedotustilaisuus oli. Lehdistö oli sairaan kiinnostunut. Täällä oli koko Suomen media paikalla. Suora lähetys, Iltalehti, Iltasanomat. Me saatiin meidän viesti perille. Me saatiin yksi hyvä tyyppi, Marja Lohela, kansanedustaja meidän ryhmään mukaan auttamaan meitä. Me tarvitaan tukea. Tämä oli loistavaa.
kaikki meni putkeen. Eihän sitä kyllä tiedä, mitä media kirjoittaa. Sehän on jo todettu.